Kestävää iltaa teille, hyvät katsojat. Tervetuloa videotreffien maailmaan. Meillä on nimittäin puustuksessa menty hieman sekaisin sen takia, että meillä on tällaiset asut tänään. Minä olen siis tohtori Hela ja tässä on assistenttini, dosentti, sairaanhoitaja Siemenen. Tervetuloa seuraamme. Meidän lisäksemme tapaatte tässä ohjelmassa myös muita aika kipeitä ihmisiä. Päinvastoin. Tai siis lemmenkipeitä, mutta muuten täällä on kaikki terveitä kuin pukit. Tai niin. No on, ainakin toi... Niin. Tiedätkö sinä, Marita, että nyt kyseessä on sellainen sairaus, johon hyvin monet suomalaiset ovat sairastuneet ja siinä voi mennä halut tai vaikka palata elämänhalut. Vastaanotto on ainakin täällä ja halut on kyllä tallella. Ainakin Mikko Mäkisellä, eikö niin? Joo, Mikko Mäkinen on siellä. Niin meiltä on usein kysytty, että kuinka paljon me harjoitutamme näitä kilpailijoita. Ja minä voin paljastaa tässä, että me emme harjoituta niitä ollenkaan. Niin kuin ei täällä juontajiakaan harjoituteta. Vaan täällä... Heikkihän on täysin kypsä. Joo, se on aivan eri asia. Mutta periaatteena on se, että mitä raaempi, sen parempi. Se on totta. No perunat on mun mielestä... Joo, kilpailijat on raakoina hyvin. Ja tässä oli tämän ohjelman sisältöosuus. Nyt jatkamme. Ei kun mun piti vielä, kun muuten kysytty niin paljon sit sun kummelijutusta, että onko teillä tulossa jotain uutta elokuvaa tai jotain? Koskaan ei tiedä. Ai no me arvasin, että vastaus on kuitenkin tää, mutta terveisiä kuitenkin kysyjille, että you never know. Sehän on hienoa, että kysytään vielä. Niin jo. Nyt kysytään, että mitäs mieltä on Kirsi? Hän tulee Tampereelta, on 31-vuotias ja onko kypsää kamaa? Kirsi tulee tänne hoitoon. Hei Kirsi. Hei. Tulit oikein tuolta 2 kilometrin päästä. No ihan niinkin kaukaa. Ja meillähän on tämmönen lääkäröintijakso tässä. Mikä sinua vaivaa? Kuulen niitä montakin. Ensinnäkin mä oon miehen kippeä, sit mun käsi jää kylmää ihan jumalaisesti ja sit on ramppikuume. Älä enää. No miten haluaisit tulla autetuksi? No ehkä jos sen miehen löytäisi. Sehän tavallaan yksi tässä niin kuin keskeisimpiä periaatteita tässä ohjelmassa. Ai on vai? Mutta hei, mennään asiaan. Puhutaan sinusta hieman. Olet koulunkäyntiavustaja. Kyllä. Onko se rankka homma tänä päivänä koulussa? On, koska meitä on ihan liian vähän siellä. Aivan. Milläs luokalla sä olet? No näitä ihan koulussa aloittaneita. Ykkösluokkaa? Joo, ykkös-kakkosia. Tärkeä homma. On. Niin kuin tämä meidänkin homma Maritan kanssa. Elämysmatkailu on harrastuksesi? Elämyksiä ulkomailtako? Ei tarvitse lähteä Tampereen rajojen ulkopuolelle. Et niitä löytyy ihan täältäkin. Siinäs kuulitte. No, mikäs nyt on viimeaikaisin elämys? Elämys? No sanotaan, että tämä, mutta sitä edellinen oli, että kaveri sai tonne avantoon. Aha. Jäikö se vai tuliko se pois? Kummatkin tultiin pois. Aha, joo. Sen lisäksi on lukeminen ja viimeiseksi luetun kirjan nimeä en kysy, koska sovittiin ja rasvan poltto. Kyllä. Joo. Toisella on tupakan poltto, toisella rasvan poltto. Tervetuloa tänne, Kirsi. Kiitos. Joo, tämä on kyllä ihan uusi systeemi, että lääkäri kysyy tai hoidettavalta, miten haluaisit tulla hoidetuksi. Onko semmoisenkin? No, tää on semmoinen pehmeä hoitomuoto. Tää on kyllä tosi pehmo hoitoa. Krista, haluaisit varmaan ja semmoista. Hän tulee Kauhavalta, on 26-vuotias. Tervetuloa. Tervetuloa, Krista. Mikä sinua vaivaa? Eikö se tää sama kysymys? Kuulen noi rytmihäiriöt sydämessä, mä luulisin. Oho, Se on taas Mikon heiniä. Joo, se on toi dosentti Mäkinen tuolla ylhäällä, mutta miten haluaisit tulla autetuksi, kysytään tässä. No jos pari nitroa ensihoitona ja sit vaikka Lapin matkaa hyvässä seurassa. Meillä ei lääkkeitä kyllä valitettavasti. Lapin matkaa voi olla. Ei pillereitä. Lapin matkaa kuitenkin tarjoillaan. Puhutaan hieman sinusta kuitenkin, koska tuolla katsojat ovat todella kiinnostuneita. Olet opiskelija, opiskelet tekniikan alaa vai? Ohjelmistosuunnittelijaksi. Aivan. Mutta harrastat kuitenkin tunteita vaativaa bailatiinoa. Joo, aloitin tänä syksynä. Voitko esittää tässä vai pidättäydytkö? Pidättäydyn mielellä. Ymmärrän hyvin. Aerobikkia ja harrastuksena vielä kasvatustieteet, aika erikoinen harrastus.
Etkö tylsempää alaa löytänyt? Ei nyt tällä kertaa, että jos myöhemmin pääsisi ohjelmistosuunnittelijaksi tai kouluttajaksi, niin Niin, että sitten voi olla jopa hyötyä. Joo, aivan. Tervetuloa tänne, Krista. Kiitos. Mä olisin kyllä halunnut tätä bailattiinoa nähdä, mutta kun täällä on myöskin tämä vaihtoehtohoito näköjään. Kasvatustiedehän täällä on näkyvillä. Ei mitään vaihtoehtoja. Nyt tänne tulee Mirka Helsingistä. Hän on 27-vuotias ja ei muuta mahdollisuutta. Tervetuloa. Hei Mirka. Minä kysyn nyt vaan sen ekan kysymyksen. Mikä sinua vaivaa? Mulla on ollut tämmöisiä muistihäiriöitä ja mulla on kauhean pissahätä. No minä en kysynyt hoitomuotoja, vaan me etenemme näihin. Toivottavasti tämän ohjelman kautta löytyy apu sinullekin. Vessa on täällä. Joo, vessa on siellä. No, joo. Se oli epäasiallista. Joo. Sinä olet kaksijakoinen ihminen, niin kuin meille monet muutkin siinä mielessä, että sinulla on vahva älypuoli ja vahva tunnepuoli. Mikä on älypuolen takana? Hyvät aivot. Niin, aivan. Se on ehkä semmoinen minimivaatimus toisilla. Sä olet insinööri koulutukseltasi. Joo, olen normaali perusinsinööri. Joo, ihan perus, mutta et perusihminen et ole. Niin, no en mä tiedä, mulla on kaikki jäsenet kyllä paikalla, että siinä mielessä joo. Nyt luistelee tämä keskustelu. No, mutta tunnepuolesta sinulla sitten kotona huolehtivat kaksi, jonka nimet ovat... Ville ja Viljo. Niin. Ne ovat siis... Kissoja. Niin. Mutta ne on siis... En mä täällä ois, jos ne ois miehiä. Niin. Joo. Tätä keskustelua on nyt turha enää pitkittää. Tervetuloa tänne Mirka. Nyt käymme katsomassa tuolla seinän toisella puolella, millaiset takatukat ovat pojilla. Joo, ja me on täällä just sen takia, että täällä on kaksi miestä tällä hetkellä. Markus ja Juha ja nyt dosentti Taavits. Oho, mulla on stetoskooppi solmus. Toimiiko tää enää? Tiedustelet, minkälaisia oireita sulla on ollut lemmenkipeyden yllättäessä tai tämmöisen? Jaa, no sitä on tietysti kaikennäköistä tämmöistä. Ei oikein niin kuin palelee aina ja muuta, että sulla on jotain lämmikettä viereen. Lämmikettä? Entäs Juhalla? No. Kuuntelen saamaan. Siinä se rinnassa jyskää ja sitten se rupeaa jyskäämään tuossa vähän alempana. Voikaan, ei me nyt alempaa enää kuuntele kyllä. Nyt menkää pois. Tiedätkö Kirsi, että tuolla seinän takana on luonnossa samoileva jännittävä Markus? Kuulostaa hyvälle. Kuulostaa? Kuulostaa. Joo. Haluaisitko katsoa hänen videonsa? No sitä vartenhan täällä ollaan. Hyvä yleisö, nyt me katsomme ensimmäisen videon, jossa esiintyy Markus. Markus arvostaa niin rehellisiä naisia ilman muuta. Koska hän on itse perusrehellinen, niin täytyy kaverinkin olla, että siihen voi luottaa. Luonto on tärkeä ja kaverit ja tällainen, että niitä siinä ympäristössä yleensä. Tykkään kävellä luonnossa ja pyöräillä ja muuta tällaista enää, että ei mitään niistä salia ja tämmöistä hommaa, niin se ei oikein ole kiinnostunut koskaan kauheasti. Ilmeisesti yksin tai sitten hyvän kaverin kanssa lähteä liikkeelle. Luonto on kiinnostunut. On mielestäni aika tämmönen huumoritajuinen ja mitähän sanoisin? No, huumoritajuinen yleensä ja semmonen ei ainakaan yritä saada kaveria ainakin energiaa liikkeelle, se ei tästään saa muuta, niin täytyy saada kaveria ainakin liikkeelle, että sit saa itseäkin. Positiivinen ihminen yritää olla täysin. Hyvät kaverit ja terveys ja sitten vapaa-aika. Se on tärkeää mulle. Että, niin kuin esimerkiksi viikonlopputöitä, niin mä en suosittele tekemään ollenkaan. Että mä tykkään vapaa-ajasta niin paljon. Täältä käännymme. Ja mitäs paidassa lukikaan, että terve ruumis ei työtä kaipaa? No mä oon sitä mieltä, että jos ruumis on suurin piirtein terve, niin eihän se tarvitse mitään muuta kuin vapaa-aikaa. Mutta eikö se just ollut vähän niin kuin lemmensairautta? No joo, no sitä on. Se on ainut. Siihenkin voi auttaa työ, mutta kyllä videotreffitkin auttaa. Kyllä varmasti. Toivotaan näin.
Mitäs sanot Kirsi näkemästäsi? Joskus löytyisi lyhyempää tukkaa. Voisi olla peruukin. Ei mitäs muuta? Ihan mukavalta vaikutti. Joo, että se tukka ei nyt kuitenkaan häirinyt. Ei, sen saa aina leikattua. Ei lähe! Joo, yleisöstä huudetaan, ei lähe. Joo. Mitä sanoo Krista? Ihan mukavan oloinen ja hiukset ei häirinyt mua. Miten kommentoi Mirka? No, hiusten perusteella siitä voisi tulla hyvä kissavahti. Mutta muuten ihan mukava. Muuten ihan mukava. Joo. Tiedätkö hei, että tuolla seinän takana on mies, joka haluaa hullun naisen, luovasti hullun naisen. Ja se on Juha. Seuraavana esiintyy muuten Juha tässä videossa. Ensin täytyy sanoa varoitus, että kaikki Jussi Hirvosen tulevat tekemiset niin varmasti saattaa sisältää tällaista moraalisesti arveluttavaa K18-aineistoa, että en mene takuuseen, mitä tapahtuu. Hyvin semmoisista eskuttomista ja vapaa-mielisistä noisista. Joo, mä oon nyt tullut tän syksyllä sijaisena kolmasluokkalaisille. Oikein mukavaa. Lapset on tosi mahtavia just siinä iässä, kun ne kaikki mitä ne sanoo, se tulee niin totuuden torvia ovat. Ja välillä torvia muuten. Jussi on äärimmäisen luotettava ja niin kuin lojaali ystäviä kohtaan. On hyvä ihminen. Noin yksinkertaisesti sanottuna. Se varmaan kattaa aika paljon. Musta tuntuu, että mä oon ihan hyvä tyyppi. Hyvä jätkä. Mä oon varmaan tavallaan tarkkailijatyyppi. Mä katselen, mitä muut ihmiset tekee. Ja sitten sen perusteella teen omia johtopäätöksiä. Mä en ole mikään suupautti. Mutta yleensä, jos mä sanon jotain, niin sitten mä myös tarkoitan sitä. Oli varoitus ainakin alussa K18. Oliko sun mielestä siinä jotain? No eihän tossa vielä mitään ollut, mutta se on tulossa vasta. Tossahan ei vielä mitään. Katsotaan sitten tulevaisuudessa. Näin on. No tätä tulevaa aineistoa, kun haluaisit tarkastella, Mirka. Ai sitä K18 aineistoa. Niin, tai no vaikka tätäkin. Jaa. No ne K18-leikithän on ihan hauskoja. En minä nyt ihan sitä tarkoittanut tässä, mutta sinä provosoidut sitten. Joo. Krista. Oli ainakin rehellinen mies. Niin. Sehän ei ole huono asia sekään. Ei. Entäs Kirsi? Ei ollenkaan paha tapaus. Tehdäänkö valinta? Seuraavaksi painetaan nappia ja Kirsi aloittaa. Krista ja Mirka. Täällä on nyt 2 samaa nimeä ja se on Markus! Onnittelut tämmönen. Täältä kautta. Tuolta välistä. Terve Markus. Tällaisia kipeitä neitoja meillä. No joo, ei. Minä tässä kipeä. Tällaisia neitoja täällä on ja he ovat valinneet sinut. Katso heitä hetki. Me käydään vielä tuolla Maritan luona ennen kysymyksiä. Juu, tässä on tämmönen disperiini sijainen ainakin. Kiitos. Voihan siitä kyllä vähän särkyä tulla. Varmasti Korvasta. korvaa rupeaa särkyä. Mutta semmoisia juttuja ei nyt kauhean tuhmia, eiks niin? No ei nyt ihan kauhean tuu. Ei pysty käännyttämään, no se on ihan hyvä. Joo, no niin. Ootteko te valmiina? Siis kilpailijat tänne. Joo. Paikoillenne valmiit nyt. Selvä. Kumpi kuvaa paremmin sielun maisemaasi? Lenkkipolku purrara vai lähipaarin mukaan nurkkasohva? Kirsi. Luonnon kautta sinne baariin. Krista. Lenkkipolku.
Mennään sitten lenkillä ja menen sen jälkeen sohvalle. Joo. Mirka oli niin reippaasti. Toivottavasti ohjaaja sai. Joo, mutta ei me mitään välitetä. Mennään eteenpäin. No niin. Mitkä 3 asiaa sinulla on tärkeitä elämässä? Krista. No tällä hetkellä on opiskelu, sitten perhe ja terveys. Pysyisi terve. Mirka. No mulle on kaverit tärkeitä. Ja sitten no tietysti terveys. No siinä ne onkin. Sehän kattaa kaiken. Kirsi. Joo, ja hyvin perinteisesti jatketaan, eli kaverit on ehdottomasti ykköset. Sitten tulee terveys. Ja no ehkä ei vähäisimpänä, mutta kumminkin 3. työ. Kyllä. Hyviä vastauksia. Hyviä vastauksia. Kysytään se viimeinenkin sieltä. No. Valitse sopiva valaistus: kynttilän valo, päivän valo, kuun valo vai pilkkupimeä? Ja se on Kirsi, joka vastaa. Pilkkopimeässä se kynttilän valo. Kuun valo kuulostaa hyvältä. Krista, anteeksi, joo. Mä nyt sekoitan tässä. Saanko mä nyt? Nyt sä saat. Ole hyvä vai? Hyvä. Kuun valo. Mutta niitähän, oliko vielä yksi? Kyllä. No niin, hän oli. Mennä niin sekaisin tässä. Tykkääkö ottaa vai tulla otetuksi? Aha, no Mirka. Nyt on Mirka sun vuorosi. Niinkä. Tulla otetuksi. Krista. Tulla otetuksi samoin. Se sopii. Kirsi. Ja tulla otetuksi silloin, kun mä haluan. Kirsi määrää minulle. Aivan. Nyt saat hetken miettiä. Ihan rauhassa. Ja nyt saat, Markus, sanoa valintasi ääneen. Nyt saa tulla otetuksi jo. Mirka. Ja se oli Mirka. Tulee näin ja sulla oli pienempi paita ja se saa sitten älä. Katsotaanko tonne päin. Levi-video lähtee sieltä. Kuun valoa vai? Ei mitään diskoa täältä. Hyvä valoa ainakin tuossa. Ja niin Revontullekin on aika hyvä valovaihtoehto, kyllä. Kyllä. Niin. Niitä oli kyllä ihan tuolla Turussakin pari päivää. Ei ne niin värikkäitä. Noin. Kiitos. Sinne vaan. Ja onnea hyvä. paljon. Onnea. Kiitos Markus osallistumisesta. Eikä minne sehän oli se. Hyvää elämää. Mikä ei tuoda palkintoa. Ja Kirsille puhelin. Kiitoksia. Ole hyvä. Mikäs meininki? Mikäs ihan hyvä. Nyt tää on ohi. Niin. Tai sit se oikeastaan vasta alkaa. Niin, kyllä se melkein alkaa tästä, voitaisiin sanoa. Mitä haluat sanoa heille, jotka tuolla katsovat? Hyvää kannattaa tavoitella. Kristallekin puhelin. Kiitos. Mitä haluaisit sanoa mieskatsojille? Että kaikki viksut ja vilmaattiset soitelkaa. Terve Juha. Terve Heikki. Milläs mielellä? Ihan hyvällä mielellä. Niinpä tietenkin. Tässähän ei hävitä, vaan ainoastaan voiteta. Näin on. Ja päävoitto on tulossa. Mitä haluat sanoa katsojille vielä ennen? Kannattaa pyytää, vaikka ei saiskaan sellainen kala lohi on. Lohta pyytämään. Kiitos käynnistä, Juha. Kiitos Tuu vaan tänne näin. Ja Oho, hyvää lähti puhelin. vuoden vaihetta. Kiitos. Toivon onnea ja samoin. Tuohon Samoin. No niin, ensin naiset. Hyvä. Joo, onnellisesti saimme lääkäröityä täällä. Paransimme muutamat, suorastaan ihme paransimme. Tai Marita ainakin.
Suorastaan puhuivat kielillä, kun lähti. Niin. Mitenkäs muuten tähän ohjelmaan voi ilmoittautua? Kerrotaanpa vielä sen. www.videotreffit.net ja tekstiviestillä 17155. Ja ne, jotka me tässä paransimme ainakin sinne Leville sairaslomalle, niin ovat Tiina, Mari ja Heikki. Ja sekä Markus ja Mirka. Ja puhelimen ja numeron saivat mukaansa Tero, Esko, Hanna, Juha, Kirsi ja Krista. Tässä oli meidän antimme tällä kertaa. Niin. Ensi viikolla tavataan todennäköisesti. Kuunnellaan taas tykytyksiä ja uskon, että niitä on kyllä kaikilla. Eikö niin? Kiitos seurastanne ja anteeksi. Oi my baby, tunnetko sen? Meille soi laulu rakkauden. Sä oot vain mun, mä oon vain sun. Ja sydän lyö bum bum bum. Vieläkö mennään rakkauslauluun? Kuulethan kai, mä tahdon olla sun sweet honey pie. Mä oon vain sun, sä oot vain mun. Ja sydän lyö bum bum bum. Niin, me taputaan ihan käskemättä.